Joo, no niin. Nytpä olisi tämmöinen jonkun kaltainen vinkkivideo tulossa taas teräksen etsaamisesta ferrikloriidilla. Eli tässä nyt on mulla, no ei ole ihan näitä Lidlin pepperoneja, vaan tässä on ferrikloriidia, eli niin sanottua rautakloriidia. Ja sitten mitä tähän muuta tarvitaan, niin kynsilakkaa, sporttisen musta, tällä kerralla oli tarjouksessa. No, sillä ei väliä, kunhan se on. Esimerkiksi kynsilakka kävi hyvin. Elikkä nyt jos on vaikka puukon terästä kyse, niin jos kuvitellaan, että tässä on terä näin. Ja kynsilakalla piirrellään erinäisiä kuvioita. Elikkä ne, missä lakka on, ne kohdat ei etsaavu. Elikkä ne ei syövy. Koska siis tämähän on syövyttävä happo. Ja se tekee kohokuvion. Elikkä kaikkialta muualta, missä tuo kynsilakka on, niin se syövyttää tasaisesti sen pinnan ohemmaksi. Ja minä teen kokkeen, mulla on tuossa tuommoinen, annapas tuo vähän tuonne sivummalle, tuommoinen sahanterän pätkä, johon minä pistin, tein noita merkkejä, kaiken näköisiä, ihan summittaisia, ja tuikkasin tuonne ferrikloriidiin. Tämän näköinen siitä tuli. Tätä ei ole kiilotettu eikä mitään. Tämä on tämän näköinen. Elikkä nämä kirkkana näkyvät kohdat oli lotrattu tuolla kynsilakalla ja nämä mustana näkyvät alueet, niin ne on sitten niiltä kohin tämä metalli on ohempi. Elikkä tällä tavalla pystyy vaikka puukon terriin tekemään erinäisiä koristekuviointeja ihan minkälaisia haluaa. Tai sitten on toinen vaihtoehto, että ottaa tarran ja leikkoo sitä tarrasta mieleisiä kuvioita ja liimoo. Ensin pitää asetonilla tai tinerillä puhistoa tämä metalli, kaikki rasvat pois. Sitten liimoo siihen pintaan ja puottaa tuonne, antaa olla jonkun aikaa. No mulla tämä liuos, tämä on aika mieto. Tässä on 50 grammaa. Tässä purkissa on ferrikloriidia ja vettä loput. Elikkä jos mä nyt toisen purkin tuohon vielä 50 grammaa sen pistäisin, niin se olisi aika tirakka taivaasta. Mut tämmönen on tämä etsaushomma. Se oli ehkä puolisen tuntia tuossa laimeessa liuoksessa nyt mulla. Ja tällä tavalla etsataan. Ja se kannattaa aina muistaa, että tuo ferrikloriidi on myrkky. Eli siis se on syövyttävä happo. Ja on syytä olla huolellinen sitten sen kanssa. Ettei pääse tapahtumaan mitään semmosia hämminkejä sen homman kanssa. Eli kumihanskat kädessä mielellään, eikä kannata roiskutella ympäriinsä, että sitä ei saisi joutua semmoisiin paikkoihin, mihinkä sitä ei toivota menevän. Tässä pientä vinkkiä, jos joku haluaa etsata vehtiinsä pikkusen omanlaatuisempaa tai juttua. Niin ja sitten tämä, jos kuvitellaan, että tässä olisi vaikka niinku veitin terää kuluma. Niin se pitää suojata huolella, että se ei se happo pääse sinne. Eli siihen sitten kynsilakka jutulla, jos tekee, niin vähän niin kuin ekstrana enempi siihen kohtaan, että se ei pääse vahingoittamaan sitä teräkulumaa. Ja mitä kauemmin sitä sillä pitää, niin sitä syvemmälle nämä mustat kohdat syöpyy. Eli jos sitä pitää olla tarpeeksi kauan, niin se häviää koko kappale. Jos mä vaikka raatan naalan tuonne tuikkoon, niin se on muutaman päivän päästä, sitä ei oo ennen. Näin. Minusta tämä on ihan aika hauska. Ja nämä on tosiaan nyt koho
kohokuviona näkyy nämä kirkkaimmat tässä ja se ihan sormeen sitten tuntuu. Mutta tällä tavalla toimii etsaus. Että jatkellaanpa tästä toisen kerran sitten. Ei muuta kuin morjentesi.